aikataulu tässä nyt ensin, eli ollaan tosiaan tämä käyttöliittymäuudistus. Aloitetaan se tuolla marras-joulukuussa sillä, että annetaan teille pääkäyttäjille ainakin osia tämmöiseen ennakkokäyttöön ja siihen vanhan käyttöliittymän rinnalle. Sitten tuolla tammi-helmikuun kohdilla annetaan kaikille käyttäjille mahdollisuus siirtyä. Te itse tietysti pääkäyttäjistä päätätte tarkemmin, että milloin te haluatte, että teidän käyttäjänne siirtyvät, mutta siellä tulemme sitä ajamaan, että mahdollisimman moni siirtyisi. Ja kesäkuuhun mennessä olisi sitten suunnitelmissa muuttaa tämä tai poistaa tämä vanha käyttöliittymä käytöstä. Sitten tässä käytännössä tästä teknologiasta, eli ollaan kehitetty tämä uusi käyttöliittymä Googlen keväällä julkaisemaan Material Designin hengessä, ja uusi käyttöliittymä on designiltaan tämmöinen responsiivinen, sopeutuu eri kokoisiin laitteisiin, kuten puhelimiin, tabletteihin, kannettaviin ja isoihin näyttöihin. Ja tuolla on sitten tämä kasvava määrä meidän käyttöliittymästämme toteutettu niin sanotulla single page application arkkitehtuurilla, ja tämä uusi arkkitehtuuri hyödyntää meidän REST API 1.5 versiota ja Facebookin kehittämää React.js JavaScript Tech. Nyt nähtävä käyttöliittymän ulkoasu on lähes lopullinen, mutta sen yksityiskohtiin on vielä mahdollista vaikuttaa, antaa palautetta. Mahdollisuus yrityskohtaisiin ulkoasuteemoihin pää- ja korostevärin sekä logon osalta tulee säilymään, tosin joillakin muutoksilla, ja käyttäjillä tulee myös säilymään mahdollisuus valita käyttöliittymän värimaailma. Osa näistä käyttöliittymäuudistukseen liittyvistä muutoksista on jo tehty ja laitettu tuotantoon, ja osa tuolla tehdään parhaillaan ja tullaan julkaisemaan sitten pienemmissä paloissa. Ja varsinainen tämmöinen värimaailman muutos ja responsiivisuus, navigaatioiden, paikkojen vaihto ja niin poispäin tulee olemaan sitten isompi kokonaisuus, ja se tehdään kerralla. Eli silloin tosiaan lähdetään sitä teille esittelemään marras-joulukuussa, ja sitten tulee tämä loppukäyttäjille sieltä alkuvuodesta. No nyt voitaisiin sitten mennä katsomaan tarkemmin, että miltä täällä käyttöliittymässä näyttää. Eli tässä ollaan nyt sisäänkirjautumissivulla, ja se jatkaa sitten meidän verkkosivuston ulkoasua, ja toivotaan, että käyttäjät löytää entistä helpommin tämän tiedot meidän ominaisuuksista, versioista, dokumentaatiosta, ja tässä myös käyttäjän on tarkoitus nähdä vähän paremmin, että mihin instanssiin hän on kirjautumassa, joka sitten helpottaa erityisesti niitä käyttäjälaatunnukset useampaa Planville-ympäristöä. Halutaan priorisoida tätä kertakirjautumisen eli single sign-on käyttöä, jotta käyttäjän olisi helpompaa kirjautua järjestelmään, ja nostetaan silloin tämä Google ja Microsoft ADFS ja OpenID-painikkeet tänne lomakkeen yläosaan, jos joku niistä on aktivoitu kyseiseen teidän Planville-ympäristöön. Kirjaututaan sitten sisälle, eli ollaan nyt omassa työtilassa tässä, ja täällä navigaatio on vaihtanut paikkaa tuolta sivun yläosasta vasemmalle. Tällä muutoksella me pyritään pitämään navigaatio aina tarjolla käyttäjille. Ollaan muutettu tätä navigaation ryhmittelyä hieman helpottaaksemme teidän prosesseja toisiinsa liittyvien toimintojen löytämistä. Ja tuolla navigaatio on sitten tarjolla valikkoikonista myös pienillä ja erityisesti puhelimen kokoisella näytöllä. Eli tämä navigaatio piiloutuu automaattisesti, kun näytön koko on liian pieni näyttämään sitä. Ja käyttäjät voi sitä itse sitten myös piilottaa, jos ruudulle tarvitaan lisää tilaa. Tässä omassa työtilassa pyritään luomaan tämmöinen kojelautamaiden tunnelma eli dashboard, ja siihen tuodaan sitten tärkeimmät luvut esille ja esitetään ne myös kaavioina. Jatkossa tullaan kehittämään näitä kaavioita ja raportteja vielä lisää, mutta ensimmäisenä vaiheena organisoidaan ja korostetaan tärkeimmät tiedot, kuten käyttäjälaskutusaste, raportoidut ja raportoimattomat tunnit päivittäin sekä liikevaihtoluvut sinne, mitä siellä onkin jo näissä My Performance eli omissa indikaattoreissa ja mittareissa, ja sitten tietysti niissä ihan mittaritosion mittareissa. Ja me siirretään joitakin vähemmän tärkeitä kokonaisuuksia pois sieltä työtilasta, esimerkiksi suuri osa hyötylinkeistä. Ja säilytetään kokonaissuunnitelmissa myös sitten tämä suosikkiraportit listaus, johon raportit on nykyisin valittu tähti-ikonilla. Uutta ja muistutukset eli What's New ja Reminders-ruudut siirtyvät tuonne, miten sisältö
tänne ruudun yläkulmaan. Täällä on tämmöinen hälytysikoni ja sitten siellä lukemattomien muistutusten määrä näkyy värillisellä numerolla hälytysikonin yhteydessä. Salkku, listaus, portfolio, puu poistuu kokonaan työtilasta ja halutaan, että käytätte projektin yhteydessä löytyvää salkut, listanäkymää tai hakua. Tuon yleisen globaalin haun paikka on sitten tuolla yläpalkissa. Jokaisella näillä navigaation osiolla eli ryhmällä on tämmöinen alavalikko, eli esimerkiksi tästä myynti- ja markkinointiryhmän alta löytyy muun muassa toimenpiteet, yritykset, kontaktit, kampanjat, myyntimahdollisuudet, tilaukset ja tuotteet. Ja mennään katsomaan myyntitilaus-lista näkymään, niin siellä tullaan ratkaisemaan sitten tämmöinen eräs ongelma, eli tosiaan pienillä näytöllä tällä hetkellä tämä nykyinen listanäkymä, niin sen varsinainen tietosisältö ei oikein riittävästi näy, koska nämä suodattimet ja työkalut vievät liian paljon tilaa sieltä sivulta. Ja tässä uudessa listanäkymässä voidaan sitten piilottaa suodattimet ja työkalut näkyvistä. Ja tässä sitten on nuo työkalut, tuo personointitoiminta, eli suodattimien ja sarakkeiden valinta on edelleen tarjolla sitten listanäkymissä vielä tässä uudessa käyttöliittymässäkin. Mennään katsomaan lomaketta ja täällä pomppasi sitten ruudun oikeaan laitaan tällainen kommentointitoiminta. Eli nyt tämmöinen kommentointi on in ja sähköpostinotifikaatit ja tämmöiset sisäiset kommenttikentät erikseen on vähän niin kuin out. Ja tämä täysin uusi toiminto lomakkeella yhteenvetosivulla on tämä kommentointi. Voit valita nämä kommentit näkyviin tai piilottaa ne tai avata tämän kommentti-ikkunan koko ruudun kokoiseksi. Kommentointitoiminto on meillä itsellä ollut käytössä jonkin aikaa ja sitä on pyytäneet myös osa asiakkaistamme. Ollaan huomattu tämä toiminto erittäin hyödylliseksi ja tullaan sitten korvaamaan, tai tämä on se ajatus, että tullaan korvaamaan sillä sähköpostinotifikaatit ja erilliset sisäinen kommenttikentät. Esimerkiksi tässä voidaan kirjoittaa @thomashood tänne kommenttikenttään ja järjestelmä lähettää kommentin sitten kyseiselle käyttäjälle sähköpostina. Lisäksi nämä käyttäjät voivat nähdä lukemattomat kommentit keskitetysti yläpalkissa ja myös sitten tässä kyseisen lomakkeen tai yhteenvetosivun kohdalla siihen liittyvät kommentit. Ja näihin kommentteihin voidaan kopioida linkkejä ja kuvia. Ja pistetään nämä kommentit pois. Eli katsotaan tarkemmin tätä itse lomaketta. Täällä tärkeimmät kentät siirretään tuonne lomakkeen yläosaan ja korostetaan vähän sitten korostevärillä. Ja tässä on ideana, että käydään läpi nämä kaikki järjestelmän lomakkeet, jotta selvitetään, mitkä kentät ovat oikeasti tarpeellisia käyttäjille tiettyihin käyttötapauksiin liittyen ja mitkä olisi niiden kenttien optimaaliset järjestykset. Tullaan analysoimaan myös se, että minkä kenttien täyttämisestä käyttäjän toimesta voisi lisätyn automatiikan avulla tehdä tarpeetonta. Joissakin näissä moduleissa tullaan muuttamaan lomakekenttien järjestystä jo lähikuukausien aikana, mutta sitten suuremmat muutokset tehdään sen isomman käyttöliittymän ulkaisuuudistuksen yhteydessä, jolloin sitten ne tulee tarjolle kaikille käyttäjille, sekä vanhaan että uuteen käyttöliittymään. Meidän on pakko muuttaa nämä kaikki tämmöiset liittyvät kentät tai tämmöiset, kun haetaan asiakkaita, kontakteja, liitetään vaikka myyntitilausprojektiin tai palvelupyyntöön ja näin poispäin, niin korvataan ne tämmöisellä hakukentillä. Eli nykyisessä käyttöliittymässä kentät avautuu uuteen ikkunaan lomakkeen päälle ja ne ei ole erityisen mobiiliystävällisiä, sellaiset päälle avautuvat erilliset ikkunat. Tullaan myös muuttamaan nämä kaikki monivalintakentät hakukentiksi, eli esimerkiksi tämmöiset sähköpostinotifikaatioiden vastaanotteen valintakentät, eli niistä tulee semmoisia vähän niin kuin tämmöisiä tägäyskentän näköisiä, eli siellä tullaan valitsemaan sitten useita vaihtoehtoja siinä samalla. Ja niillä teistä sitten, joiden Planmill-ympäristöt on otettu käyttöön silloin joskus ehkä 6 vuotta sitten, saattaa olla omassa Planmissä kyllä paljon räätälöityjä kenttiä, mutta jotkut niistä on käytännössä sitten nykyään tarpeettomia, koska näitä samoja asioita varten, esimerkiksi laskutusta varten on tarjolla vakiotoimintoja.
Joillakin on myös käytössä tarpeettomaksi jääneitä räätälöityjä kenttiä, vaikka se teidän prosessi tai muu vaatimus niiden käyttöön ei olisi enää sitten ajankohtainen, eli asiat muuttuu. Ja jos havaitsette, että teillä on siellä paljon kenttiä, jotka tuntuvat hidastavan käyttäjän käyttöä, niin nyt on sitten hyvä aika analysoida tilanne käyttäjätukemme ja meidän konsulttien kanssa. Siirretään tässä sitten lomakkeella näitä muita tärkeitä kokonaisuuksia ylöspäin, eli esimerkiksi myyntitilauslomakkeella tilausrivit, myyntiprojektilomakkeella tuoterivit siirtyy tuonne vähän ylemmäs lomakkeella ja sitten täällä tosiaan voi käyttää toimintoa, että näytetään enemmän tai vähemmän näitä kenttiä. Ja tässä on pieni vihje, että jos yrityksessä käyttää näitä myyntiprojekteja, eli opportunity, eli ilman näitä niin sanottuja tuoteriviä, niin sitten kannattaa laittaa asia kuntoon meidän kanssa, että saadaan myyntiedusteet vähän parempaan tilaan. Tämmöinen pyöreä tallennan nappula on ilmestynyt tänne lomakkeelle, eli tämä nappula on aina näkyvissä, eli kaikki nämä vanhat lomakkeet, niissä on tuo tallenna-nappula ja muut nappulat on tuolla lomakkeen yläosassa, niin nyt sitten tässä uudessa käyttöliittymassa se on tuolla aina mukana menossa, eli se on tosiaan, vaikka olisi tuolla yläosassa tai keskellä tai alaosassa, niin tallenna-nappula siellä aina löytyy. Jos tässä tallennuksessa on virheitä, niin ne näytetään sitten koottuna lomakkeen yläpuolella leijuvaan tämmöisen ilmoitukseen riippumatta, missä kohtaa lomaketta olet. Myös itse nämä virheelliset kentät korostetaan, jos siellä on jossain yksittäisessä kentissä virheitä. Myöhemmin lisätään sitten tämmöinen tallennus, jossa voit tallentaa lomakkeen tietoja välitallennuksena ilman, että järjestelmä siirtää sinut yhteenvetosivulle. Sekä täällä lomakkeella että yhteenvetosivulla, siirrytään sinne. Yhteenvetosivulla näkyy sekä tämä kommenttimoduuli myöskin, mutta sitten näkyy tämmöinen oikean laidan navigaatio ja siitä nähdään sitten pikalinkit tänne lomakkeen ja yhteenvetosivun eri osioihin ja siitä nähdään myöskin, että missä kohtaa lomaketta kulloinkin ollaan. Ja sitten olisikin aika mennä ihan uuteen asiaan, eli täällä on meillä tämmöinen Kanban taulu, board, ja se on kehitetty alun perin asiakkaamme Ambientian kanssa, ja nyt ollaan sitten kehittämässä sitä entistä käytettävämmäksi erikokoisille näytöille, ja pyritään saamaan se pian tarjolla myös uusille käyttäjäryhmille. Tämä taulunäkymä on hyödyllinen esimerkiksi yleiskatsauksen saamiseen prosessin tai vaikkapa myyntiputken tilasta, ja sitä voidaan käyttää myös prosessin seurantaan ja jopa auditointiin, niin siellä on sitten tällaisia checklistoja ja erilaisia statuksia näille asioille, ja voidaan siirtää esimerkiksi projekteja tilasta toiseen hiirellä vetämällä. Kanban-tauluista on tulossa lisätietoa muutaman seuraavan kuukauden aikana sitten erikseen. Ja nyt siirrytään kaikkia kiinnostavaan asiaan, eli tuntiraportointiin. Ja tässä on sitten sellainen tilanne, että meillä tosiaan on tuntikortti, timesheet säilyy ihan sinänsä sellaisenaan. Tehdään vähän kosmeettisia asioita sinne tuntikortin ulkoasuun pelkästään ja tuntilistaan ja ajastimeen ainakin nyt aluksi. Mutta sitten tulee tämmöinen ihan uusi tapa raportoida tunteja kalenterinäkymässä. Ja voidaan syöttää näitä tuntiraportteja maalaamalla sitten aikaväli kalenterissa ja valitaan projekti tai tehtävä sinne haulla. Esimerkiksi voi kirjoittaa sinne projektin tai tehtävän nimeä ja sitten haku löytää sen ja voidaan antaa selite. Voidaan muuttaa myös tuntimäärää tässä lomakkeella ja voidaan valita, että onko tuntiraportti laskutettava vai ei laskutettava. Ja katsotaan tässä nyt, kuinka sitten tuntiraporttia muutetaan tuossa kalenterissa pienemmäksi ja suuremmaksi hiirellä tai sitten voi jopa siirtää sen toiseen ajankohtaan tai toiselle päivälle, eli tästä vaan kiinni siitä tuntiraportista ja sitten se raportoitu määrä muuttuu. Ja tässä tuntien tallennuksessa kalenterin kautta on käytössä ihan sama logiikka kuin tuntikortilla, ylityö, matka-aika ja räätälöidyt kentät sekä tämmöinen kellokorttituki lisätään myöhemmin.
No mutta yksi tavoite tässä meidän käyttöliittymäuudistuksessa on se, että tämä kaikki näkymät, eli esimerkiksi tämä työtila, mukautuu erikokoisiin näyttöihin. Eli tässä venytellään ja vanutellaan tätä työtilaa erikokoiseksi. Eli esimerkiksi tuossa puhelinkoossa nämä kaaviot ja muut osiot pinoutuvat päällekkäin. Ja listanäkymässä sarakkeet piiloutuvat ja tulevat esille riippuen käytettävissä olevasta tilasta. Ja jos halutaan sitten nähdä piilossa olevien sarakkeiden sisältöä pienemmällä näytöllä, niin voidaan klikata tuosta tuo rivi auki ja katsoa tarkemmin. Ja lomake ja yhteenvetosivu ovat myös responsiivisia, eli tuo vasen ja oikea navigaatio on piilossa pienessä koossa ja sen voi avata navigaatiossa tarvittaessa vasemman yläkulman valikkoikonista. Tämän muutoksen myötä sitten tämmöistä erillistä Planville mobiilikäyttöliittymää ei ole tarkoitus enää tukea. Ja paras käytettävyys on tietysti sitä, että tietotekniikka hoitaa työt puolestasi ja halutaankin muistuttaa, että integraatioihin usein käytetty tämä meidän REST API 1.5-versio tai sitten siihen mennessä jo mahdollisesti 2.0 korvaa tosiaan tuossa alkuvuonna 2016 tämän version 1.0. Eli jos teillä on APIlla tehtyjä integraatioita, niin nyt olisi syytä harkita sitten niiden uusimista. Ja parasta käytettävyyttä tosiaan saadaan vielä sillä näihin myynti- ja kulujen käsittely- ja laskutusprosesseihin, että muistetaan meidän asiakastietoliittymä asiakkuuksien luontiin ja päivitykseen sekä sitten ProCantor, NetVisor ja eFina-liittymät, joihin kaikkiin on saatavissa nyt kululaskujen automaattinen siirto tuon myyntilaskun lisäksi. Ja myös tuo koko laskujen muodostus, vahvistus, jakelu, kirjanpitoon siirto on mahdollista automatisoida joko osittain tai kokonaan.